Oota. Abyss. Of the Demons. Ei täällä oikeesti Abyssi. Kuselin vaan. Tuutko kohta emme? Jep. Tää kone on niin mukava. 1 FPS ROTMG. Jep. Nyt on Abyss tuuks. Juu. Mikä Reermi se oli? Cyclops. Oota, en osunut siihen. Noniin. Läbikö? Mennäänkö se läpi vai Abyss? Et sä oot täällä. No missä? Et sä oo EU Southwestissä? Oonpas. Eikö tää onkin Jin? Oha. No ihan sama. Tuu. Mennäänkö mä läpi? Ai niin toi Abyss varmaan hävii. No tuu läpi. Joo. Tuossa. Noniin. Nyt vedetään vähän Abyssia. Klearataks? Juu, Venä. Sulla parailut se petti. No. Nope. FPS 15. Ain't nothing to it. Gangster rap made me do it. Okei, eli silloin sulle ei toimi lolit. Nyt FPS 10. Sick. Kyllä. Eli sulla on suunnilleen 1 FPS lolis. Vedit sä oikealta? Klearat? Jep. Hyvä. Äsken oli 1 FPS. Nois. Mulla on tää perus 60 FPS. Joo, tää ei oikein toimi. Onks se ennenkin pannut Realmia tuolla? On. Onks se ennen toiminut? Ei. Messä sinne vasemmalle, mä menen oikealta. Tässä on nää kaksi, joo. Mä kuolin mun naitin Abyss Hirrushaksen, koska tää kone Äsken vai? Joskus. Vähän aikaa sitten. Täällä on porukka. Kuvaat vaan kuvalle silleen, mitä? Hei, Klearaa tosta, mä juoksin. Okei, no, kiitos. Ei voin Klearata ylhäältä. Klearat sinne, sieltä. Juu. TP sitten. No niin, TP, noin. Maksetaan sitten mun def. Mä en varmaan pitkään sitten pelaa tässä. No ärsyttäviä. Nyt tiedät mikä counteraa nää. Seasword. Ja fiidasin kaikki. Miksi? Et halunnut pitää Knightilla. Ei. Täällä on 3 suuntaa. Ainoa hyöty. CS-wardi ainoa hyöty. Aiska. Jep. Joo, mä menen alas, menen se ylös. Tai Klearan näitä. Oliks toi väärä? Joo, toi oli väärä. Ei, joo, se ylös on oikein, No, koska siellä on ne valvit. Mutta tuolla ei ollut mitään näitä... Mitä näitä onkaan. Mä oon ku etana koko ajan. Tähän on mahdotonta. Nurkista nää on ihan ihmeelliset. Nää hitboxit. Älä nyt tapa mua. Mun panokset menee noista läpi. Hack sorts. No niin. No niin, mä kleerasin nää. Niin onko siis seinä aina, että se on silleen niinku jotenkin oikeeseen suuntaan. Eikö se oo ainakin se toi myrkky juttu, jos tulee confuse? Oho! Mun ruudussa kävitte sisällä. Niin mä kävinkin. No sehän olisi instannut sut melkein. No ei se mua insta. Eikö se vedä joku Tai ei se naittia voi installa. No kyllä se mut voi. Se iskee 75. Ja mut No, on 750 HP. mut jos kummat sampuu.
Ei mitään hajua, olisiko jotain 8 tai 6. Mun mielestä se on paljon enemmän kyllä. No testataan. No katsotaan, mene sen sisään. Joo. Unicorn died at level 20, killed by joku botti. Oisko mitään? Vedetään chain stunts. Mä annas tällä. Mukava kuuma tuo pian. Jep. Semmonen fiilis, että sä kävelet koulusta ulos, niin siellä on pihalla kuumempi kuin sisällä. Eikö siis mitä? Joo, just niin. Hei, mä menen tänne alas. No mulla oli vielä liikkaa. Oliko se aamusta vai iltapäivästä? Iltapäivästä. Ai vittu. Vähän ees kuuma. Joo, Siis vähän. oikeesti mun Sit meillä oli, panos meillä oli meni. ihan tunkkainen huone. Tai eka tunti, matikan tunti. Se fiilis, kun Vilsan koe, jossa meillä tulee kysymyksiä alueelta, että sitä, jota me ei olla edes, tai joka ei ole edes koealuetta. Kysytään vaan mitä ovat Benelux-maat, sit sillä niinku. Mä muuten tietäis tätä, mutta mä vahingossa aloin lukea sitä yhtä kappaletta, sit mä tajusin, että se ei oo nää koealueessa. Olis tele, vai onko siellä vielä jotain kivaa? Oh, haluatko tulla tuohon näin? Mä tänään sua. Tää on vähän ongelmallista. Mut kun kato missä mä oon. Kyllä mä tiedän. Tässä vaan venaas. Tässä vaan kestää vähän aikaa. Onko se semmonen nelisuuntainen? Jep. Joo. Täällä on vielä yksi huone. No siellä ei pitäisi olla niin paljon. Mutta kun panokset menee noista läpi, niin tää on vähän. Sulla on tämmönen huone täällä. Onko se nyt kaikki? No anteeksi, saamme anteeksi. Nyt. Ui! Tuolla mun vähän. No onneksi ei ampu, onneksi ne amput sun takia ne. Nyt juoksin TP duhelle. Ota, voitko vähän ottaa? No, okei. Ei, monta panosta tää ampuu. No ei näkään yhtään. Chainstun. Sun vuoro! Oota, mä haluan osua siihen. Noin. Nohan molemmat ampu samaan aikaan. Ei No osu. sä et osaa stunaa, noob. Stunaa. Ruut pätkei. Stunaa. Ei oo ämpöitä. Ei mullakaan. Kun mua pelottaa, kun mä ihan pikkusen painan Suned. jonnekin suuntaan, niin tää menee yli. Jos mä painan sivulle, niin juoksen tommosen turreen. No nyt katsotaan. No. Oisko 10? Anna tuo kuva. Noin. Siinä on jotain 8, kyllä. Kyllä, ei se insta mua. Oota, paljon se hittaa mua, koitetaan. Anna. Confuse, hyi. Pois. Confused nam. Hei. Tänne näin. No toi oikeastaan ihan ei oo niin. Anna mä hakkaan. No niin säälittävän näköistä. Naha. Varo! Älä nyt sinne! Se on nopea kattoo paintista. No. Oho, mä laitoin ihan ihme jutu. No, paint. Mä annan sun vetää vähän enemmän tämän oikein nyt. Ai se ampuu YKK, viikko, se ampuu 8 pannasta, joo, eli sä et instaa. Mut todella lähellä. Varo poisoni, varo poison! Pelastinko mä just sut? Mä juoksin jo aika paljon enemmän kuin se poison reijät. Confuse. Onneksi on taas tässä alhaalta. Tästä ei ikin tiedä, että tuleeks nyt poisoni ennen kuin tää menee NS Rogue Mode. Onko mä oikeesti yhtään hitannut siihen? En mä tiedä. Haluatko sä hittailla siihen? Hei. Käyt sen sisällä, käy sen sisällä. Eiku oota. Haluan koettaa paljon. Se ampuu 8. Se ampuu 75. 75 kertaa 8. No sehän on semmoset 7, 14, 8, 35, 40, 40, 50 jotain. 500 jotain. Apua. Apua. Noniin vedessä se loppuu sit kun tää heittää rageet. No. Sitä osaa heittää nitikin. No ei siis. Onks sä buffannut tätä tai jotain?